Mun mielestä voimasiirron pitäisi olla luotettava. Mun kokemukseni mukaan traktorissa pitäisi olla oikea painon ja voiman suhde. Talvella täytyy traktorilla pärjätä metsässä. Volvo BM Valmet. Isäntien ohjeiden mukaan Pohjolaan tehty monikäyttötraktori. BM Valmet, Pohjoismaiden ykkönen pellolla, metsässä ja myyntitilastossa. E-palveluksessasi. Maksasta ja munuaisesta valmistuu rautainen lataus. Vihannesten ja hedelmien C-vitamiini auttaa raudan imeytymistä. Näistä mä pidän. Tää on hyvin. No maksapihvithän voi laittaa vaikka pariloimalla. Tällä viikolla maksa on tarjouksena. Tärkeitä ravintokuituja saa täyshyvä leivästä. Nyt on tarjouksena leipämestareiden mahtileipä ja voileipä Solive. Elannossa ja kaikissa e-myymälöissä. Mitä toimistossa oikein tapahtuu? Tuleeko koneita koko ajan lisää? Ei välttämättä. Davalainen toimisto merkitsee mukavaa muutosta. Monet työt ja tehtävät hoidetaan nyt yksillä ja samoilla näppäimillä. Omassa, tutussa työpisteessä. Davalaisessa toimistossa tietoa on helppo käyttää ja siirtää. Sitä juuri se merkitsee. Se ystävällinen, davalainen toimisto. Haluatko jotain hyvää? Osta sveitsin pähkinä. Marabu. Paras valita iso besta. Hyvän makuinen voileipä margariini. Iso besta riittää. Riittää pitempään.